ensimmäinen vetäjä eli Ari-Pekka Voisio tällä Forza Majorillaan. Ja nyt tuo lavetti, tuo lisäpaino liikkuu hivenen kovempaa vauhtia, joten se pulpullin syntyminen on hivenen vaikeampaa, kuten näette. Sitkeästi painaa Forssoniin. Mutta niin, Tuomas Anttila itse. Maanviljelijä Anttila on ammatiltaan ja niin Ford County lähtee kiskomaan. Ja lavettipaino siirtyy pikkuhiljaa eteenpäin. Se pienellä vaihteella mennään. Samu Sakenee, 80 metriä täyttyi. Kerran Fiat ja niin lähtee sitten Viukkonen Fiatilla liikkeelle. Olla kaukana pullista. Muutama metri vielä Viukkonen. Kisko. Ja niin täyttyy 100 metriä. Full. Rata-alue on jo vapaa. Ja niin on myös valmis Voisio. Mutta lähtee sitten Voisio pistää vähän kierroksia koneeseen. Nyt tuntuvat kaikki olevan kohdallaan, mutta Pulpu on muutama metrin päässä. Ei kaivaa, mutta ei aivan. Liput ylhäällä, kaikki valmistaa. Tarmo Juutosiemi ja Leulan. Tarvo tyytyy vetämään kohtuullisen pienellä vaihteella ja se tuntuu olevan tässä vaiheessa ainakin varsin tehokas toimenpide, koska 80 metriä täyttyy näin ja vielä parikymmentä metriä tuohon pulpulliin, jonka Jukka Viukkonen tässä luokassa jo veti. Nyt alkaa tehdä tiukkaa, vielä 5 metriä. Tiukalle ottaa, mutta menee se full. Sitkä. Ja näin. Samu Sakenee pikametto matkalla. Kolmas mies tässä luokassa kiskaisee fullin. Mihin se...
tämän vedon jälkeen tuo 3 tonnisen tulokset. Siellä lähdettiin liikkeelle ja nyt ottaa Anttila tosiaan tosi rauhallisesti vähän Juotasniemen malliin. Anttilan ensimmäinen veto oli se reilut 92 metriä. Vielä on siihen matkaa, mutta mitään hyytymisen merkkejä ei ole. ...80 metriä täyttyy. Painot ovat kohta täysin mitassaan. Ja niin Samu sakenee, mutta 100 metrin viiva on lähellä. Ja se tulee! 4. kilpailija täysin full. Huikea suoritus, Jukka Viuhkonen. Ja sieltä sitten Juotasniemi lähti Leulandillaan tavoittelemaan samaa, minkä Viuhkonen veti hetki sitten. Tässä pull-offissa tuo painon siirtymä on jokaisella samanlainen. Se siirtyy tarkalleen samaa nopeutta tuonne eteenpäin. Tiukkaa tekee. Pienillä hypyillä sinne mennään. No ei, Mika Metso. Samu sakenee ja vauhti kiihtyy. Tästä taas vetää Metso nelivetotraktorin edut. Viuhkonen ja Juotasniemi tässä onnistuivat Metson ajokkienon takavedon. Näin on sitten Tarmo Juotasniemen vuoro vastata Viuhkosen ja Anttilan vetoihin ja sieltä sitten Leulan 472 lähtee hakemaan metrejä. metriä täynnä, 64-60. Reskusson Metso käskee tonni 100 valmettia nyt. Ja kyseessä ei enempää vähempää kuin 4,5 tonnisen ykköspaikka. Kauan ei Pirttiniemi siellä odottele, vaan on jo valmiina omaa vetoonsa tässä 6 tonnisessa. Ja Pirttiniemen vedon pituus tässä Lemiltä
Valmet 8400 on Junnikkalan ajokki. Ja sitä parhaillaan kytketään. Ja 72.31 oli tuo Jouni Pirttiniemen pohjaveto. Käytti hyväkseen sitä mahdollisuutta, että se oli koeveto, kun se oli ensimmäinen veto luokassaan, mutta nyt sitten Mika Junnikkala ja Valmet 8400. Metriä lähestyy tuo viiva ja sen toki Junnikkala kiskoo. Lemmiläisen Valmetissa tuntuu olevan ytyä ja pittoa ja 80 metriäkin alkaa olla kohta täynnä, mutta aivan siihen ei 62. Ja vihreä heiluu, se merkitsee sitä, että Antti palaa. Savusakelee ja siitä lähdetään. Tässä on sitä todennetta tractor pulling henkeä, kun Jarmo Ahtola komentaa tätä sestoriaa. No niin, näin. Vähän kelloa nostattaen Metso lähtee matkaan. Ja tavoitteena tuo 78.62 pituus. Hyvän näköistä menoa, eikä tuo Pulpul kaukana ole. Ihan muutama metri päässä. Jaksaa! Mutta ja vihreät liput ovat ylhäällä ja se merkitsee sitä, että tästä voidaan lähteä. Aika haipastaa siellä tullaakin. Hellurei! Ei tuntuvat ylhäällä ja niin pistää Pirttiniemi Fiatinsa liikkeelle. Metson pohjat 97.66. Mika Junnikkala tuohon toiseen vetoon. Rauhallisella vauhdilla pyrkii hyödyntämään nelivedon edun. Ensimmäinen veto Junnikkalalla 78.62. Aivan samaa. No 70 metriä täyttyy kyllä. Komentaa setoriaan ja käy sen liikkeelle. Ja ensimmäinen veto siis vajaa 75 metriä. Rakoaniala on vielä paremmat lukemat. Selviää muutamien sekuntien kuluttua. Vihreät ylhäällä, Metso valmis. Nyt on Pulpul kyllä todella lähellä ja sen... Ai, menipä sitä, että Joonas Lavosen toinen veto voi alkaa. Ensimmäisellähän tuli se täysin veto Pulpul. Täytyy kierroksia koneeseen ja niin mennään. Ei hädäpäivää Lavosella, kyllä menee Fiat. Ja sieltä Pirttiniemi lähtee. Nyt pitäisi se Pulpul melkein vetää. Sillä Metson 9932 on siinä niin lähellä. Hyvin
tullaan 70 metriin, mutta nyt jää kyllä pulpul tavoittamatta. Eli ensimmäinen kuorma-auto vetohommissa Jussi Suvannon Sisu. Se lähtee jauhamaan ja lähteekin vauhdilla. No niin. Jälleen kaikki valmista. Ja Vesa Kivimäki ja Kenworth. Nelivetoinen auto tämäkin. Nyt on kyllä pulpul tosiaan. No sehän menee ihan heittämällä. Aivan kuten Jussi Suvannollakin. Omalle. Vetonsa vetänyt Jussi Suvanto, siis ollaan vetti pulkkuun, vetonsa myös Vesa Kivimäkisellä Kenworthilla ja Jarno Väkevä. Ja näin länsinaapurituote saa lähtöluvun. Ja nelivetoinen ajokki tässäkin kyseessä. Rauhallisemmin lähtee nyt Väkevä kuin kilpakumppanit, mutta tasaisen kovaa vetoa näyttää hänkin tekevän. Mutta Rahtusen jää. Mutta nyt kuorma-autokilpailun ratkaisuun, niin sanottuun pull-offiin. Vesa Kivimäki komentaa Kenworthia. Ei kuitenkaan vielä. Lupa oli sitten siinä, se lupa tulee. Nyt on painoa enemmän ja helpolla tuo puoleen. Oikeasti vaihtaa amerikkalaisrautaa ja hyvä on liike Kenworthilla. Tuleeko pull-off? Ei aivan. Traktorikuskit saavat olla palkintossa, mutta nyt Jussi Suvanto. Tästä mennään 96-95. Vielä kierrokset nousee. Ja siitä lähtee Suvannon Jussi ja Sisu jauhaa. Ja vuorossa Eetu Noukkala. Valtra T170. Mun mielestä hän Eetu on kokoisin ja vetää tuolla 90 metriä. Kyllä siinä on pull! Ei kun leppuhän on Eetu ei malta lopettaa. Kun ovat jo ylhäällä niin lähtee Kuhlman omaan vetoonsa. Sinnikkäästi jauhaa ja on jo 80 metrissä, mutta riittääkö Fentin pyörässä pito pulpulliin? Se on tiukan paikan edessä, vielä muutama metri, pitäisi 10 metriä Kuhlmanin saada pitoa, mutta ei riitä 90. Ja sieltä taas Retku Suomien siirryttää nyt tätä sinistä valtaraata. Tekee pulpullin kanssa. Näin lähtee sitten Tarmo Juotasniemi tähän toiseen vetoonsa. Valmet 15.2. Uusvetonen alunperin metsänkoneen. Nelihän tässä on kyseessä. Tämä ei ole tänään tämän laitteen päivä.
tuntuu löytävän uutta potkua. Tekee hivenen paremman vedon kuin ensimmäiselläkin. Vihreät liput ylhäällä ja Tuomas lähti ensimmäinen veto, luokka yli 8500 kiloa. Hän on lisännyt etuakselille painoa ottamalla kauhan täyteen soraa ja heittämällä tulee 90 metriä. Mutta sieltä lähtee sitten Mika Metso Sven 936 toiseen vetoon ja nyt tavoitteena se full. Tuo telavetoinen John Deere on tähän kilpailuun kiikutettu. Niemi on myös tätä Kymijoen takavedon omaa porukkaa ja kilpailee näissä omissa kisoissaan. On vahva ehdokas tämän luokan voittajaksikin. Ja sieltä lähtee Ari Niemi. John Deere 8320 RT, eli telavetoinen härvelihän siinä menee ja nyt tulee painetta vähän lisää. Riittääkö piton 70 metriä? Kyllä, mutta miten on sitten full, tai nythän mennään jo 110 pull-upissa, sinne ei taida aivan paukut riittää. 90 metriä täyttyy näin. Ja siihen jäi reilu Niemelle, se nähdään nyt, kun Valtra on vauhdissa. Ja 91.14 oli se Niemen veto. Sinne on reilu vajat 10 metriä matkaa. Nyt menee tiukalle, Enpäs. Vedeltä, mutta käskee Mika Metson omistamaa ajokkia. Tätä Fendt 818. 93 metriä meni ensimmäisellä yrittämällä. Sitkeästi kulman vaan painaa. Mutta nyt on 90 metriä tiukassa, eikä taida mennä. Kyllä vaan, Fendtissä pitoa riittää ja 90 metriä taittuu. Ei enää 100 metriä, ei fullia. Mutta kun nyt Tuomas Lätti saa lähtökäskyn, tai oikeammin luvan lähteä. Vesa Kivimäen lavetissa vihreä valovilkku, eli kaikki on kunnossa ja sieltä syöksyy Valtra sitten radalle.
veto tuotti full-fullin. Ja niin se näyttää tuovan tämä toinenkin veto. Kyllä, lähti selvittää, että riittää kolmosia. Ja sieltähän Mika sitten lähteekin. Hakee mukavasti pitoa pyörän alle. 50 metriä tulee kun heittää. Lätti saa luvan aloittaa tämän pull-off-vetonsa. Ja siitä lähdettiin. Lätti vastaan Noukkala, kisa on alkanut. Ja kuten huomaatte, niin helpolla ei kone kulje kuin kahdella ensimmäisellä kierroksella. Sinne 90 metriä Lätti tavoittelee, ei aivan yllätti. Ja Ari Niemi on siellä jo täydessä vauhdissa tällä telävetoisella John Deerellään tyyppi 8320 RT. Ei se full kaukana ole, kun Arska jaksaa vaan painaa. Kyllä se full tulee. Näin, punaista lippua vaan. Aine veto. Ari Niemihän kiskoi tuon fullin. Lähelle pääsee Nisulakin. Riittää, kyllä riittää. Full myös hänelle. Lavetissa kaikki kunnossa. Rata-alue on tyhjä ja niin aloittaa Timo Tuutti ensimmäisen vetonsa. Näissä mittelöissä 2 full-pullia on jo tässä luokassa nähty. Kolmaskin näyttää tulevan, sen verran tehokasta on ainakin alku. Sitten tämä loppupuoli parikymmentä metriä. Kyllä se tulee. 3. full. Ja niin, Setori ampaisee matkaan. Eikä huonosti kuljekaan. Lähes 9. Ja sieltä lähti Mika Metso fentillään ja 70 metriä täyttyy. Jaksaako puristaa full-pullin? Se on nyt siinä ja siinä. Ei mennyt.